No niin, morjesta. Tästä se vloggaaminen nyt sitten alkaa, että katsotaan miten hyvin pystyy, jotenkin ei vaatii hirveästi rohkeutta puhua kameralle, vaikka on puhunut satojen ihmisten edessä ja puhunut kamerallekin, mutta nyt sitten jotenkin tää on ollut hirveän pelottavaa, niin katsotaan. Miten se tästä lähtisi käyntiin, että juttuuhan sinänsä, tai jutun aiheita mulla varmaan olisi paljonkin, ja itse asiassa tämä, miten mä nyt tätä aloitin tekemään, niin tossa siivosin vähän, putsasin tietokoneen kiintolevyjä, niin sieltä löytyi noita meidän GPO eli Glass Blown Operation videoita ja kuvia, mitä en oo kattonut, niin aloin niistä kasaa semmoista koostetta, ja sitten siinä tuli mieleen, että no ehkä tässä voisi vaikka aloittaa nyt sitten vlogia. No semmoiset vlogit on tietysti aika tyhmiä ja yksitoikkuisia, missä blogaaja sitten vaan itsestään kertoo, niin ne nyt ehkä niin kuin sillä tätä aloita, vaan ehkä ennemmin tämän ekan jutun. Tai ekan vlogia aiheena voisi olla se, että ehkä, että mitä te haluaisitte kuulla ja nähdä, mistä mun pitäisi vlogata, että mulla on siis muutamia aiheita, että esimerkiksi tämä GBO-reissu on ihan hyvä semmoinen aihe, ei sinänsä itsessään se meidän GBO-reissu, mutta tuommoinen Friba-matkailu yleensä, että on jonkin verran sitä jo tehnyt ja suunnitellut noita matkoja, niin se on ihan mielenkiintoista touhua se. Se niin, ehkä se olisi semmoinen, mikä voisi kiinnostaa sitten varmasti niin kuin kaikkea. Ja totta kai sitten tämmöistä vinkkiä, että mitä kun matkaa suunnittelee, niin kuin omaa matkaa suunnittelee ja muuta, mitä siellä ehkä hyvä ottaa huomioon, jotain matkakohteitakin ehkä, mitä hyvä ottaa huomioon. Mutta että no niin kuin muuten, että jos on että mitä niin kuin aiheita olisi semmoisia, mistä haluaa kuulla, että mitäs mä nyt olin listannut, katsotaas, mulla oli noita My Day-juttuja, mistä mä yhden blogikirjoituksen kirjoitin, koska niitä on kysytty, että mitä ihmettä mä oikein teen, kun mä teen niin paljon, ja on itse asiassa tehnyt ihan liikaakin, että nyt on aika hyvin karsinutkin jo sitä tekemistä pois, pääsee keskittyä kunnolla niin kuin just siihen, mitä pitäisi tehdä ja sillä tavalla, että olkoon tämä ensimmäinen vlogi nyt tämmönen vähän lyhyempi, tuossa nyt 3 minuuttia mittarissa, mutta mä pistän tähän perään koosteen tuosta siitä meidän GBO-reissusta. Että katso se, jos kiinnostaa, jos ei kiinnosta, niin se ei haittaa, että se nyt on lähinnä itselle semmoinen muistoja, tai mulle ja Terhille ja sitten muille, ketkä siinä oli meidän matkaseuruessa mukana, tuli Sami ja Tiina ja Knutti ja Nielo Tiin tietysti oli, mutta se nyt ei hirveästi noista videoista vielä ymmärrä. Ja näin, että ei muuta kuin pistää kommentteja ja tilaa YouTube-kanava ja muuta, niin että mitkä olisi semmoisia aiheita, mistä ehkä haluaisit kuulla juttua multa. Nyt tosissaan GBO 2017 reissusta tommonen pieni kooste, tai mä tiedän, onko se vielä pieni, mä vasta aloitin sen editoimaan, mutta ehkä se on pieni tai ehkä se on pitkä, katsotaan minkä siitä tulee. Siinä oli muistaakseni ihan pakkaamisesta lähtien ja vähän hassuteltiin pitkällä lennolla ja oltiin väsyneitä, kun koneet oli myöhässä ja siellä oli sorsikielit, silloin Suomessa ei ollut vielä ja se oli ihan hauskaa. Katsotaan.